Hei rakkaat katsojat, te varmaan kaikki olette nähnyt mun valtavan suositun ES plus omena videon. Ja koska sen suosio oli niin valtava, niin nyt mä päätin tehdä toisenlaisen täysin niin kuin, reaaliaikaiseen empiiriseen kokeiluun perustuvan videon. Mähän en siis ollut testannut tätä omenamehu sotkua aikaisemmin, että se oli niin kuin ihan extempore tosta vaan heti videolle. Eli nyt niin kuin samanhenkinen juttu, eli mulla on tässä ES ja appelsiinimehu. Niin, mikäs kuulostaa? Mä totesin, että kameran voi jättää laittamatta paikalleenkin. Eli siinä on se ES, jonka mä nyt otan ja hetkonen, ei siinä mitään. Otan ja avaan. Mun vaatetus johtuu siis pitkälti, tai siis johtuu siitä, ei mitään pitkälti, vaan johtuu siitä, että nyt on aamu ja mä en jaksa. No, paska. Eli, jos jollekin jäi viime kerralla epäselväksi, niin suhdehan on yhden suhde 3. Tai siis, niin, eli siis tätä 1 ja tätä 2, eli 1 suhde 2. Ei, kun 1 suhde 3, joo. 3 osaa. 1 tätä, 2 tätä. Niin, sitten mennään. Tää kaataminen onnistui viimeksikin niin hyvin, kun katsoi ihan muualle. Mä otin nyt, saatatte huomata, että tällaisen vähän erimuotoisen lasin, niin menee noin suhteet paremmin. Sehän meni just sinne, minne pitikin, eli lasiin. Olisiko siinä nyt about? Joo. Noniin. Testataan sitten. Unohdin. Aina sekoittaa. Sormella. Onpas kylmää. Tulee ihan joku limu mieleen. Tai sit vaan ES ja omenamehu, hyvä vitsi.